hyvä yleisö, hyvät naiset ja herrat. IFK numero 9, IFK numero 9, Kimmo Kuhta, Engong Altid. Santala. Ja Santala pääsee rauhoittamaan ylivoimaa vielä vajaa puoli minuuttia jäljellä. Juhani Tyrväinen. Nurgrenille. Nurgrenin laukaus ja seuraava kulmassa. IFK johtaa kamppailua 1-0 maalintekijänä ylivoimalla Niklas Nurgren. Se on nuorelle 18-vuotiaalle Chicago Blackhawksin viime kesän varaukselle. Kauden kolmas osuma viidenteen otteluun, joten Nurgren on tullut todella vahvasti. Siinä kiekko liikkuu, Tommi Santala, Juhani Tyrväinen ja pyssy valmiina. Nurgren ampuu todella, todella ikävän matalan laukauksen maalivahti Heljangon kannalta. Ja tällä ylivoimaosumalla IFK siirtyy johtoon. Varakas. Osteen. Siitä pysäyttää rantakari vauhdin, mitä IFK tulee jääskä. Kattaa itse maalin eteen ja pistää rystyltä kiekon sisään. IFK johtaa 2-0. Maalintekijänä Juha Jääskä. Viisi 51 pelattu ottelun toista erää. Juha Jääskä pääsee laidalta hyvään vauhtiin ja pitää kiekon myöskin erinomaisesti hallussaan. Ja tästä tulee hyökkääjän kauden ensimmäinen osuma. Tehokkaasti on myös 20-vuotias nuori hyökkääjä aloittanut. Osteen pysäyttää keskialueelle itsensä, mutta Jääskä pääsee vauhtiin ja kiertää sitten lopulta koko pakan. 2-0. Ei ehdi Mittasmäkikään enää kyytiin, ei pääse pysäyttämään, koska yrittää pitää ja pitää tietenkin oman miehensä Kulmalan siinä selän takana. Ja Jääskä kuittaa. Heljanko. Keskialueelta Zaborski pudottaa vielä kertaalleen alas. Sitten Lundell vastaa Kuusela. Joonas Järvinen nyt kimpoilee kiekko. Siihen pääsee Lukas Lässio. Ja Lässio pelaa tilanteen loppuun asti. Hetken aikaa näyttää, että Heljanko venyy torjuntaan. Mutta Lässio lisää IFK-johdon 3-0, kun 7-25 on ottelu kolmatta erää pelattu. Nyt istuvat sitten kiekkojumalattaret tiiviisti kanadalaishyökkääjän olkapäällä. 3-0. Ja tilanne lähtee tästä. Melkoinen kamppailu, melkoinen pinkiponki. Juhani Jasusta kiekko kimpoaa Lukas Lesiolle. Ensimmäiseen siirtoon venyttää Heljanko upeasti. Mutta Lesio pelaa tilanteen oman reboundinsa loppuun. 25-vuotiaalle kanadalaiselle tämän kauden kuudes osuma. Siinä oli kyllä rutkasti onnea myöskin. Felt tuo kiekon alueelle, laidasta Ojamäki liikkeelle. Varakas siirtää kankaan perään, lyö kiekon varmasti, päätyy ja lyö sen aika lähelle. Tyhjää maalia, Osteen, potku riittää ja Osteen taituroi tälle illalle sinetin. Nyt pelaa sitten hieman Felt puolivaloilla tilanteen ja Osteen on paikalla ensimmäisenä ja 4-0 taululla ja kyllä tämä homma. Se on viimeistään nyt Helsingissä tällä Osteenin kauden avausmaalilla. Se on sinetöity. 3.17 varsinaista peliaikaa jäljellä. Mikä Max Osteen tänään 1+1. IFK 4. maali alivoimalla. Maalin tekijä 45. Siinä vielä Markus Kankaanperän kova siirto päätyyn. Ja Osteen on siinä ensimmäinen. Ja vaikka tuosta. Ja Santala hyökkäys alueelle. Vielä antaa Nurgrenille. Ei pääse Nurgren laukomaan. Ja Sommeri soi.
60 minuuttia riittää tänään ratkaisuun. IFK voittaa 4-0. Katkaisee Tapparan 5 perättäisen voiton suoraan ja palaa itse 2 perättäisen tappion jälkeen voittojen tielle. Antti Engren torjuu tänään 28 kertaa. Pelaa kauden toisen nollapelin ja uransa 13 nolla illan liigassa.